faneille. Tehkää se fanien puolesta. On. Hän on Demix, sillä on huivi naamalla. Sori. Kaikki te, jotka olette niinku englanninkielisiä. No siis me laitetaan, siis joo. Ja on niin tässä. Meillä tulee niinku noin tähän kohti tekstitys. Koska me puhutaan suomea. Anteeksi kauheasti. We can't speak English. Siitä on vuosi, kun me aloitettiin tää videointihomma. Joo. On. Noin vuosi. Ja me ajateltiin sit sitä juhlistaa tekemällä video pitkästä aikaa, kun meillä oli semmonen pitkä tauko siinä välissä, koska meillä alkoi koulu painaa selkään ja niskaan ja jalkaväliin. Ja koska me olemme vasta todella nuoria, kuten joku luulisi varmaan, että me oltais jotain 17 ja 70. Mut joo, me oikeesti täytetään vasta aina vuonna 15. Niin. Eka video kun me tehtiin, niin me oltiin 13. Oltiin nuoria. Joo. Oltiin nuoria. Small. Se on keksi. Se oli lunta. Se oli mun keksi. Se oli lunta. Se oli tyhmää. keksi. Mä tunnistan keikahallua. Me näytetään vanhoja pätkiä vanhoista videoista. Ja sitten me näytetään materiaalia, mitä ei ole ennen nähtykään. Ja sitten me näytetään Rikulla on salaisuus ja se paljastaa sen. Se on perfektionisti. Ja sille ei kelpaa mikään. Se haluaisi poistaa kaikki videot sieltä YouTubesta. Mutta ei poista mitään. Joo. Niin. Eikä muuta. Joo, no me näytetään kuvia tästä teille. Ja sitten me näytetään tässä randomia pätkiä, mitä me nyt pompitaan täällä ulkona. Kuunnelkaa kohta. Pretty woman. No, she's not. We all deserve die. Even you, Mrs. Lovett, even. Aloha, everybody. Hello, she's an asshole. Yeah. 1, 2, 3. I just sleep there. Jani meni just niin hyvin, että keskity. Se lol tuli siihen. Niin, mut sit se ei kato. Kato ylös. Ja nyt helta sitä jalkaa. Kato alas helta jalkaa. Why me crank it, why me roll? Why me crank that soldier boy, that Superman, that hoe? Now why me you crank that soul? Now why me you crank that soul? Now why me you crank that soul? Anteeksi. Okei, hei, lähdetään nyt sisään. Mä en tiedä mikä on vihersolu. En mäkään. Sen takia kanssa mikä on elektronipilvi. Elektronipilvi. Sitäkö mä en tiedä. Mitä me edellä päin? Näytä. Ai. Akku loppu kohta. No se vilkku. Joo. In fact, it was a little bit frightening, but they fought with expert timing. Kempan heikot nilkat. They were taking them down. It's an ancient Chinese art, and everybody knew their part. From a fainting to a step and a kicking from the hip, everybody was kung fu fighting. There's lightning. In fact, it was a little bit frightening, yeah, but they fought with expert
Chong.